Tiesitkö, että Nintendo Wiin sensorpaarin voit korvata kahdella lämpökynttilällä? Eli meillä on tässä viissä ei ole sensorpaaria kiinni, jolloin tämä ei myöskään toimi. Homeputtoni toimii totta kai, virtanapit, mutta liikettä ei seurata. Ja aikoinaan olen erääseen keskusteluun, kun kysytte, että olisiko kellään myydä sensorpaaria. Niin olen siihen vastannut, että hätätilanteessa sen voit korvata vaikka kahdella lämpökynttilällä. Sain kommenttia, että kettuiletko sinä? Nyt vaan pitää löytää se oikea kohta. Noin. Ainut ongelma on se, että samalla tavalla kuin tuossa sensorpaarissa, niin tässä tulee heijastuksia. No niin, löydyppäs nyt oikea kohta. Kuitenkin. Se on korvattavissa. Sitten vaatetaan noin vähän. Vähän otetaan heijastumia. Eli toi vii näkyy itse yhtenä tai itse on toi kiintolevy. Nyt meillä on paljon pienempi heijastaja. Tuolta ikkunasta tulee sitten kivoja lämpösäteitä, mitkä häiritsee toimintaa huomattavasti. Sellaista. Nyt kun tää on tehty, niin tulee varmaan samalla korjattua tämän viin asennus tässä. Eli tässä on USB-loaderi. USB-loaderi, joka herjaa yhdestä tiedostosta. Eli iOS 249 on mäsänä, joten se pitäisi asentaa uudestaan. Hieman tää on haasteellista tää käyttö näiden kynttilöiden kanssa, mutta on ilmeisesti tehtävissä.
asennellaan nyt muutama turhakin tiedosto tuossa tota noin aku. Sitten lähdetään tutkimaan, miksi se ei toimi. Sen takia, kun me ollaan väärässä uskossa. Noin. Elikkä väärä USB-portti niin tota lakkaa kummasti tota toimimasta. Tämä siis ei ole allekirjoittaneen vii. Olen joskus aikanani tämän softamodannut ja tota nytten on ilmeisesti konsoli myyty eteenpäin niin poispäin. Niin tota, joku peli oli tota noin päälle kirjoittanut ton iOS 249, joka saa aikaan sen, että USB loaderi ei toimi. Taas 5 ammuksia. Ja 5 takaisin päälle. Taas vähän haetaan, että missä meillä on tuo. Nyt pitäisi lähteä tota noin saman tien kääntiin. Yes. Eli tää on niin sanotusti korjattu. Mutta loppukysymys on se, että tiesitkö sinä näistä? Jätä kommentti. Vanhaa tietoahan tuo on, mutta jätä kommentti, jos tiesit. Jätä kommentti, jos et tiedä. Se on hei hei.